Nämä roadit on välillä täynnä. Oisitko ottaa kuin 1-2 kovaa, niin vois vaan myydä kaikkea ostaa ihan sikanoita suurrassuplaisseja. Ai suurrassuplaisia. Niin, koska se olisi hauskaa tappaa, että se on vaan varmaan ainakin yhtä vähän rahaa. No. Nyt on kaikki noin Antidote ja Torstolit laskenut ihan sikana. No, pirun paljon. Niin on, kun niitä tulee aika paljon siitä. Ui vitsi, tää hittas mun 61 darabia. Tai Venomit laskenut. Tietenkin sama. Niin on. Oh my god, toi oli hieno killi. Oh my god.